Jumalauta, voi paska. Vartija, missä sä olet? Sä et koske mun pulliin, kulta. No voi helvetti. Kun mä oon valmis sun kanssa, naamas näyttää polttumuusilta. Joo, miten vaan. Okei, mä menen ättimäiseksi kiinni, mut sit mä tapaan sut. Juu, moi, hauskaa matkaa. Okei, katsotaanpas nyt. Nää! Ei siellä mitään muksua ollut. Tarkista vielä. Mä tiedän, että sä kusetat. Missä se lapsi on? Missä sä pidät sitä? Jäbä, en mä tiedä. Älä vaan. Freddy on sun takana. Freddy? Moikka! Moi Freddy. Moi Freddy. Moi vartija! Freddy, älä puhuta jäbälle. Hän on mulkku. Kauhea! Tää jäbä piilottelee muksua, jos sä et kerro missä. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Me ei voida järjestää synttäreitä, Freddy. Ei! Kyllä! Meidän pitää löytää se, Freddy. Se haluaa kakkua. Teen parhaani, rouva! Lopeta se fanfikkien lukeminen. Ne hämmentää sua. Alan uskoa, ettei mitään skidia ole. Sun vaan pitää etsiä sitä kovemmin. Se siitä mulkku. Mä tulen sinne. Mut ensin mä tarkistan vielä kerran, ettei sitä muksua ole. Tää työ on yksi iso vitsi. Kuka vittu sä olet? Moi vaan! Voi jumala, tää on mun tilaisuus iskeä. Hyvä se... Ai vittu mun polvi! Ota sorkkarautaa, horo! Kiitti sorkkaraudasta, Foxy. Foxy, mitä vittua? En mä tiedä, mulla on tylsää. Hei, Springtrap. Mitä? Kuuletko tuon? Painu vittuun.